Olen erittäin tyytyväinen, että päätin hakea tänne töihin. Herforsilla näytti olevan innostusta ja uskoa tulevaisuuteen, mikä oli minusta todella kiinnostavaa. Alkuaika meni tosi sujuvasti. Herfors järjesti sekä tiedotustilaisuuksia että henkilökohtaista koulutusta, jotta minun olisi mahdollisimman helppo hoitaa työtehtävääni. Voin aina pyytää apua täältä ja sen lisäksi avun pyytämisen kynnys on matala.